Aavasaksan mäkikeskus. Hyppy tulevaisuuteen. Aavasaksa ja Tornionjokilaakso ovat vetäneet turisteja puoleensa jo 3 vuosisataa. Mutta nyt alueen matkailulle koittaa uusi aikakausi. Aavasaksan katettu mäkikeskus on lajissaan maailman ensimmäinen. Mäkiurheilun parissa on puhuttu vuosikymmeniä katettujen mäkikeskusten tarpeesta. Ilmastonmuutoksen myötä sääolosuhteet ovat pilanneet monia kansainvälisiä kilpailuja, joten kiinnostus uusien innovaatioiden hyödyntämiseksi on kasvanut viime vuosina suuresti. Aavasaksan katettu mäkikeskus takaa turvalliset ja tasapuoliset olosuhteet kaikille kilpailijoille. Ennen kaikkea mäkikeskus tarjoaa takuun kilpailun järjestämisestä säällä kuin säällä. Aavasaksan mäkikeskuksessa pystytään harjoittelemaan ja kilpailemaan ympärivuotisesti. Innovaationa Aavasaksan mäkikeskus hakee vertaistaan. Keskuksessa on 3 hyppyrimäkeä, jotka ovat kooltaan K90, K120 ja K185. Mäkikeskuksen horisontaalinen pituus on 600 metriä ja kallion leikkaus on syvimmillään 40–50 metriä. Kallioleikkauksen peittää katto. Kallion louhinnasta syntyvää kiviainesta käytetään hyödyksi rautateiden ja maanteiden rakentamisessa sekä esimerkiksi paikallisen betoniteollisuuden tarpeisiin. Keskusta ei ole suunniteltu ainoastaan mäkihypyn tarpeisiin. 170 metriä korkean lentomäen siirrettävän hyppyrin ja 50 metriä leveän alamäen ansiosta mäkikeskus soveltuu muidenkin talviurheilulajien harjoitteluun. Keskus soveltuu myös suurten yleisötapahtumien järjestämiseen. Aavasaksan kotikunnalla Ylitorniolla ovat pitkät perinteet talviurheilussa ja tapahtumien järjestämisessä. Liikuntamyönteinen kulttuuri näkyy paikkakunnan arjessa monella tapaa. Tornionlaakson hiihtocup on jokakeväinen maastohiihdon suurtapahtuma, joka perinteisesti huipentuu Ainiovaaran hiihtoihin. Aavasaksan ja Ainiovaaran rinteiltä on ponnistettu aina hiihtomaailman huipulle saakka. Ylitornion kasvatit osaavat myös arvostaa kotiseutunsa tarjoamia mahdollisuuksia. Ylitornio on paras paikka elää, asua ja yrittää. Ja näillä nykyisillä tuuliolosuhteilla niin tänne pitäisi saada se katettu mäkikeskus. Joku hullu aikoinaan alkoi rakentamaan ensimmäistä sisäluisteluhallia ja sitä pidettiin maailmanlaajuisesti pöljänä ideana. Mutta nykyään noita luisteluhalleja on ympäri maailmaa ja niissä luistellaan kaikki arvokisatkin, niin mikä ettei tämmöinen katettu mäkikeskus, pidetään sitä hulluna ideana, mutta tulevaisuudessa niitä tulee olemaan kaikkialla. Aavasaksan suuri vahvuus on kansainvälisyydessä. Suomen Ylitornio ja Ruotsin Övertorneo ovat naapurikunnat, jotka erottaa toisistaan luonnonkaunis Tornionjoki. Rajan ylittävän yhteistyön ansiosta keskuksella ovat käytettävissään 2 valtakunnan palvelut, jotka tukevat toisiaan. Tornionjoki varressa kansainvälisyys on luonnollinen asia. Ylitorniolla ja Övertorneolla on yhteinen historia ja katse on suunnattu tuleviin sukupolviin. Mäkikeskushankkeeseen kuuluvat kansainvälinen harjoittelukeskus ja mäkilukio, jotka tulevat tekemään yhteistyötä Koulutus Nordin kanssa. Koulutus Nord tarjoaa ammattikoulutusta suomalaisille, ruotsalaisille ja norjalaisille työnhakijoille ja yrityksille. Koulutus Nord ei ole vain pohjoismainen, vaan myös kansainvälinen oppilaitos. Mäkikeskuksen kokonaisuutta täydentää Aavasaksan rinteiden lisäksi Svansteinin perinteikäs hiihtokeskus, joka sijaitsee 30 kilometrin päässä Ylitorniolta. Svansteinissa on 3 hyppyrimäkeä ja laskettelijoiden käytössä on 16 rinnettä, joiden korkeusero on 253 metriä ja pituus 2,2 kilometriä. Alueen matkailun palvelutarjontaa tulee lisäämään Aavasaksan vaaran edustalle suunnitteilla oleva vesiliikuntakeskus Polar Wild Water Center. Mäkikeskuksen ja vesiliikuntakeskuksen palvelut täydentävät toinen toisiaan.
Mäkikeskuksen vahvuuksia on myös liikenteen kannalta ihanteellinen sijainti, sillä kaikki tiet vievät Aavasaksalle. Mäkikeskus sijaitsee vain kilometrin kävelymatkan päässä Tornion ja Kolarin välisestä rautatiestä, joka tullaan sähköistämään. Ratauudistusten ansiosta Ouluun ja Ylläkselle on mahdollista matkustaa noin tunnissa, ja Kemin lentokentälle pääsee 3 vartissa. Tulevaisuudessa Luulajasta voi matkustaa junalla Aavasaksalle 1,5 tunnissa. Luulajasta kulkevat puolestaan nopeat rautatiereitit Länsi-Eurooppaan ja Norjaan, kun taas Helsingistä ja Tukholmasta voi matkustaa junalla Aavasaksalle noin 6 tunnissa. Maanteiden osalta Övertorneå ja Ylitornio muodostavat tärkeän logistisen linkin jokaiseen ilmansuuntaan. Övertorneon keskustassa risteävät 3 kilometrin säteellä mäkikeskuksesta Eurooppa 8, valtatie 98 ja valtatie 99. Pohjois-Suomen suuret keskukset Rovaniemi ja Kemi-Tornio ovat noin tunnin ajomatkan päässä. 2010-luvun suuret rautatie- ja moottoritiehankkeet parantavat liikenneyhteyksiä Ouluun ja Tukholmaan entisestään. Aavasaksan mäkikeskus on joka suunnasta lähellä. Suurissa tapahtumissa paikallista majoituskapasiteettia tukevat lähialueiden suuret keskukset sekä Suomessa että Ruotsissa. Tämä osaltaan mahdollistaa kansainvälisten suurtapahtumien järjestämisen. Aavasaksa nousee 242 metriä merenpinnan yläpuolelle. Aavasaksa on eteläisin vaara, jonka profiili sopii kansainväliset mitat täyttävän mäkikeskuksen rakentamiseen. Kallion sisälle rakentaminen mahdollistaa keskuksen ympärivuotisen hyödyntämisen. Lisäksi rajaton raja, hyvät liikenneyhteydet ja suurten asutuskeskusten läheisyys ovat mäkikeskuksen valtteja. Aavasaksan mäkikeskushanketta tukevat ulkomaiset hiihtoliitot ja päävalmentajat. Kansainvälisen hiihtoliiton presidentti ja mäkirakennuskomitean puheenjohtaja sekä ennen kaikkea maailman parhaat mäkihyppäjät. Aavasaksan mäkikeskus on hyppy tulevaisuuteen.